Onnea toivotti, Bea oli narkana jokaisella ja No niin, se on nyt lauantai-päivä ja tämä päivä on ajoleiripäivä. Pyörää kuitenkin katsastettu kilpailua varten ja aika hyvin alkaa toimimaan. Aikaisemmat ongelmat johtu selkeästi siitä RD-Yamahan polttoainehanasta. Ja nyt kun on tuo palloventtiilihana letkussa, niin kaasarit saa bensa ja moottori toimii hyvin ja nyt tämä vetääkin paljon paremmin mitä koskaan. Ehkä siellä on aika isot suuttimet vielä. Sytytysennakkoa on nostanut sitä 10 asteesta, mihin puhutin sen viimeksi, niin nyt on 15 laitettu. Ja selvästi vetää paremmin. Ja en oo kuullut enää mitään nakutusääniä. En tiedä oliko niitä koskaan olemassakaan vai mikä juttu se on. Mutta joo. Tai käy vielä tällä tavalla ajamassa ja jos kokeilisi vielä nostaa sitä sytytysennakkoa, että miltä se näyttää. Myöhemmin katsoa, miten se on vetänyt milläkin ennakolla. Just your wheels in front of me and a spark in my back. We ride bikes slow, we ride bikes slow, down every crack street. We ride bikes slow, we ride bikes slow, till the day shakes away. Got torn on the fence. My heart got loud. You flew past the corner store like you knew the crowd. Kicked up red dust, spit out a grin. Said if we fall hard, then we got back in. I don't need a clean hand, I don't need a plan. Just your wheels in front of me and a spark in my back. We ride bikes slow, we ride bikes slow, down every crack street. We ride bikes slow, we ride bikes slow, till the day shakes free. Esimerkiksi kotiin.
Ei tuu mitään. Kilpailuaamu alkaa kauniina ja märkänä, mutta tällaista ei ennen tänään ajeta. Eilen harjoituksessa tuntui, että kulkimaan niin perkeleellisesti, mutta niin se vaan loppui kauhean ryminä ja sen verran purin sylinteriltä pois, että sylinterit on säilynyt ehjänä ja mäntäkin ehkä pelastettavissa, mutta sieltä on kampikoneistosta tullut jotakin tavaraa yläkertaan ja kampiakseli on jumissa. Saapa nähdä vieläkö tälle kesään ajetaan kilpaa tällä. Jotakin on tullut tänne yläkertaan hyppimään. Muuten tämä mäntä voi olla vielä käytettävissä, mutta tuo männän rengasura on mennyt tuosta vähän ahtaalle. Niin pitää koittaa sitä jollakin vähän työstää. Täytyy ne saada se etulokari aikaiseksi. Siinä on talveksi hiekottu se pelit kohta tässä moottorin päällä. Mitähän hippuja tässä öljyssä on? Niin jotenkin mustaakin. Onko vaihteistosta lähtöisin tuo metalli vai kenties kampiakselin keskilaakerista? Jaha. Täältä löytyy. Tuolla on jotakin laakerin palasia tuolla välissä. Eli runkolaakeri on joo. Mutta mistä se tulee se silippu siihen öljyn sekkaan? Jos oli tämä päätulaakeri, joka hajoaa. Tai onkohan tuokin menossa? Täällä on vaikka perseestä onkin tämä vaihteisto, niin no hammaspyörät kyllä näyttäisi olevan ihan kunnossa tällä lailla katsottuna. Tässähän se vika mahtaa olla, että miksi moottorista ryminällä kun kulma ja meni jummiin. Eiköhän tästä ensimmäisenä tuo häkki pettänyt ja männän päällä oli käynyt tämmönen häkin kappale. Ja kuuletko meni vähän epäjärjestykseen, niin ryminähän se alkoi kuulumaan. Tämä on tällainen tarvikelaakeri, missä ei edes mitään merkkiä lue. Myytiin semmosena kuin Cruisin Image. Ja kyllähän se silloin kasatessa jo vähän hirvitti, että mitäköhän tästä tulee. Ja vaan alkaa olla tähän moottoriin vähän vaikea löytää. Alkuperäisen ei ainakaan saa. Ja en tiedä, saisiko jostakin ottaa kojoja. Tai Englannissa ainakin yksi myyjä, joka sivuilla ilmoittaa, että he myyvät laatuosia. Helvetin kalliiksi tulee kyllä sieltä ostaa. Se on monta 100 euroa, kun ostaa 3 laakeria ja 4 Stefan sieltä. Ja nyt, että pääsee
yrittämään taas seuraava kilpailu, niin täytyy ne taas ottaa riskiä. Laittaa nämä laakerit, mitkä tuossa moottorissa oli paikallaan purkaisi. Ei mitään tietoa palikoneella ajettu. Mutta näissä sentään lukee Kojoa ja jopa Japaan. Teräsäkillä on niitä niittaamalla kasattu. Tai ehkä tähän hyvällä turvalla joskus on nämä vaihdettu, koska no helvetin kovata kyllä nämä tiivistä, en tiedä. Cruisen Imake korjaussarjassa tuli myös nämä tiivistet mukaan. Ja täältä on yksi tiivistä ja tämän näköinen. Täällä on ajettu 4 kilpailua maaliasti. Maaliasti ja harjoitukset päällä. Otetaan vielä eri puolella tiivistä, mistä hajosi tuo laakeri. Vittumainen rustinkin. En tiedä, pitääkö tuohon yrittää tuonne keskelle kampiakselle joku labyrintitiivistesysteemi. Tämä Stefan mulla on ehjä, mutta aika kovaan tuntunen on tämä. Made in Japan. Tämähän on muuten standardikokoinen tiivistä. Tämmönen voisi löytyä tuolta laakerilikkeestä. Nämä keskistevat on tämmöiset ihmeelliset, mitä ei kyllä varmaan mistä saa. Ei autoko koittaa jotenkin. I don't need a plan. Just your wheels in front of me and a spark in my back. We ride